Tämä Brechtin kiinnostus gangsterifilmiä kohtaan ei ollut suinkaan satunnaista. Sillä noihin aikoihin häntä askarrutti suurimuotoisen gangsterinäytelmän kirjoittaminen. Hän halusi kuvata Hitlerin ja muut natsisaksan johtajat Chicagon alamaailman gangstereina ja kertoa Hitlerin valtaan noususta preussilaisten junkkerien ja saksalaisten suurteollisuuden johtajien avustamana. Huhu! Arturo! Ui! Chicagolaiset. Vieraat Cicerosta. Ystävät. Kun vanha Daxborough, tuo kunnian mies, nyttemmin vainaja, noin vuosi sitten minua taivutteli kyynelsilmin vihanneskauppaa täällä suojaamaan. Niin olin liikuttunut, mutta epäilin, pystyinkö siihen, mihin veloitti tuo luottamus. Niin, Daxborough on kuollut. Mutta jokaisen nähtävissä nyt on testamentti ja jälkisäädös, jossa minua hän sanoo pojakseen ja lämpimästi kiittää kaikesta, mitä olen saanut aikaan tuon päivän jälkeen. Chicagossa tänään on vihannesten myynti turvallista ja vailla hengenvaaraa kaupunki voi ostaa kaalinsa ja porkkanansa ja kynsilaukkansa ja niin päin pois. Näin on. Ja ansio on minun, sanoa kai saan, ripeän toimintani. Kun sitten toinen mies, Ignatius Dalfit, minulta yllättäen kysyi samaa Cicerossa, niin empimättä suostuin ottamaan Ciceron suojelukseni, vaan heti asetin yhden ehdon. Suostun, jos se on liikkeenomistajan toivomus. Vapaasti heidän tulee itse päättää. Ja miehilleni sanoin, muistakaa, ei pakko sovi Cicerossa, vapaasti valitkoot. En enää tahdo kuulla hapanta suostumusta, olkaa hyvä, tai vastahakoista, no mikä se auttaa, iloinen kyllä, lyhyt ytimekäs, Ciceron miesten suusta, sitä tahdon, ja kun minä jotain tahdon kokonaan. Siitä syystä teiltäkin, Chicagon miehet, te jotka minut tunnette ja luulekseni minua arvostatte, kysyn vielä kerran, kuka on puolellani? Tulkoon tässä sivumennen sanotuksi, että ken ei ole puolellani, hän on vastaan ja vastaa itse, mitä sitä seuraa. Äänestys on suoritettu, päällikkö. Ciceron vihanneskauppiaat ja Chicagon vihanneskauppiaat kiittävät liikuttuneena ja iloa pursuten suojeluksesta. Tuo kiitos täyttää minut ylpeydellä. Kun minä Bronxin kasvatti ja työtön nuori mies, nyttemmin 15 vuotta sitten totellen kaitselmusta lähdin Chicagoon, vain pieni 7-päinen joukko mukanani. Jos silloin tiesin tehtäväni, tiesin, että vihanneskaupan täällä rauhoitan. Se joukko, joka silloin rauhaa toivoi, suuritta eleittä, vaan kiihkeästi, ei ollut suuri. Nykyään on toista. Chicagossa ei vihannesalan rauhaa ole enää pelkkä unelma, vaan raakaa totta. Ja taatakseni tämän rauhantilan olen tilannut uusia Thompson-tykkejä, panssariautoja ja patukoita ja koltteja ja muuta pientä. Sillä ei rauhaa huuda yksin Chicago ja Cicero, vaan muutkin kaupungit. Milwaukee, Washington, Detroit, Pittsburgh, Toledo, Cincinnati, missä myös vihanneskauppaa käydään. Boston, Baltimore, New York, Columbus. Suojaamasta näin
Se oli sitä. Muistatteko? Moinen maailman polvilleen sai vähältä piti. No, kansat voittivat on aika toinen. Vaan eipä syytä riemuun ennenaikaiseen. Ei vielä kuiva räme, jolta rutto iti. Se levitä voi sieltä uudelleen.